Mä oon Jenna. Moi, mä oon Maria. Me tehdään video, eka video, koska me haluttiin alkaa vlogaa sitä. Nyt mä en paljasta, koska tässä nyt on, me ollaan kerätty tälleen juttuja. Mä tiedän, että se ei näy kuitenkin. Ja täällä on tietoa vähän. Eli ekan videon sisältö, nimet. Mä oon Jenna Heiskanen. Ja mä oon Maria Harjula. Ja iät. Mä oon syntynyt 25.1.2001. Eli 14. Mä oon syntynyt 13.8.2001, eli mä oon vielä 13, mutta mä täytän elokuussa 14. Sitten asuinpaikka. Asutaan Hämeenlinnassa, Etelä-Suomessa. Miksi alettiin vloggaa? No ainakin me kumpikin tykätään kuvata. Ja sit siitä se niinku lähti, että me haluttiin alkaa tekemään yhdessä. Sitten mitä kanavalta odotettavissa? No, en mä tiedä. Siis tän seuraava kysymys on, että mitä videoita on tulossa. Niin me vastataan vaikka tuohon, mitä kanavalta odotettavissa. Me vastaan se vaikka vikana, mutta mitä videoita tulossa. Niin aika paljon varmaan maideita, koska jos me mennään yöksi toiselle tai sitten kouluun. Ja sitten, eikö rutiinejakin? Iltarutiini. Joo, ja sit saattaa tulla kaikkea leipomis- ja urheilu- ja kaikkea cruisausvideoita. Ja haasteita tosi paljon. Jo. Tosi paljon. Niin. Sitten me ajattelin, että meillä on 50 tilaajan spesiaali, mutta siitä me ei kerro sen enempää vielä. Ehehehe. Eli eikö se ole sillä, että se nousee niinku 50, sitten on 100 ja sitten siitä lähtee aina nousee 100. Joo, eli 50, 100, 200, 300 ja tälleen. Jos se tulee niinku yhtään. Sitten, miksi tausta vaihtuu välillä? Mä voin selittää tähän, että mä vaihan mä oon nyt iskällä ja sit mä niinku vaihtelen iskältä mutsille ja mutsilta iskällä silleen, että mä oon joka toinen viikonloppu. Joka toinen viikko iskällä ja mutsilla. Ja me välillä saatetaan kuvata meilläkin, mutta sekin on varmaan tosi harvaa. Ja me varmaan kuvataan ulkona, koska on nyt niin hyvä sää. Niin, ja kuitenkin kesä tulee ja muuta. Sitten sosiaaliset mediat. Kerrot sä vaikka eka sun? No, Mä voin vaikka katsoa Instagramin nopeasti, että muista Joo. sun nimeä. kyllä mä muistan. Mun Instagram-nimi on niin kuin alaviiva Maria Kristiina. Mä voin näyttää Niin sen. kuin, ja sit vielä alaviiva. Mut löytää sillä nimellä Instagramista. Tossa, ootas. Saatte sit tarkentaa itse näkyykö se. Ja ne kaikki tiedot tästä näkyy vielä tuolla alhaalla deskissä. Joo, me voidaan vaikka linkkaa. Joo. Ja mulla on tällä hetkellä käytössä Instagram. Mä sanon nyt eka Instagramin. Jenna Juliaa. Me linkataan tuohon alas, koska mä en tiedä näkyykö nää. Mutta Jenna Juliaa. Sit mulla on Ask. Ja se on... Mikäs se muuten olikaan? Unohdan aina. Mä tein tän Askin vasta äsken, että mulla ei ole yhtään kysymyksiä vielä tällä jos ihmettelette. Mut se oli Jenna Juu. Silleen Jenna Juu, mut vaan 2 jillä. Se ei Juu. Silleen jännästi. Mä en saa selittää, tää nyt lakaa. Mä en sitä nyt näytä, mut mä linkkaan sen tuohon alas. Ja me linkataan. Ja sit mulla on Facebook, mut sitä mä en nyt kerro koska. Ja sitten Snapchat. Onko sulla se? On. Mun snappi on Jenna Julia. Mä en Näkyy tiedä. tosta ja mä linkkaan sen alas. Ei se näy tossa. Mäkin voin yrittää katsoa tuosta. Tässä on mun Marbe. Marbe joku adres, mut vielä. Okei. Mut joo, kuitenkin. Ai niin, nyt miten kysymykset on tuolla. Sitten meillä on vielä omat tälle meidän blogille, niin kuin nämä Insta ja muut somet, niin ne näkyy tuolla alhaalla. Me ei nyt ruveta niitä sanoa tähän enää. Ja sit, se oli se yhteys. Joo, yhteiset niin kuin Joo, eli tämän joo. blogin. Linkataanko mekin ne tuohonkin? Joo, me linkataan ne. Joo. Sitten, missä kohtaa mä oon? Tossa videot torstaina ja perjantaina. Eli me pyritään siihen, että me tehdään videot aina torstaina ja perjantaina. Paitsi, että nehän on sitten peräkkäisin. Niin, mutta meillä on varmaan tulee tiistaisin ja muinakin päivinä riippuen siitä, milloin Meillä ei ole ehtii. tiettyä päivää, kun Demi tulee niinku kerran kuukaudessa esimerkiksi. Niin me ei tehdä silleen, että on niinku tietty päivä tulee ja tälleen.
Sitten on toi Spessu sanottiinkin just arvonnat Instagramissa sun muissa sosiaalisissa medioissa. Eli jos meille tulee niinku seuraajia meidän yhteisille käyttäjille tai käyttäjälle, niin me tehdään jotain arvontoja ja muuta. Et kun mä ostin nyt ton cruiserin, mikä mulla on, niin mä ostin sen Prismasta ja mä ostan sit parempi laatuisen, kun mä saan rahaa, niin mä laitan sen varmasti jossain kohtaa arvontaa. Ja kaikkea tällaista. Olikohan siinä kaikki? Oli mun mielestä. Joo. Ja me saadaan kuvaa myös aika paljon koulussa, koska... Joo. Joo. Tästä videosta, kauan tää kesti? 5 minuuttia. Kohta 6 minuuttia. Tästä tuli nyt vähän tällainen höpöttelyvideo. Mutta ensi video on varmaan joku cruiseri. Tai joku muu. Niin. Mut siis se tulee varmaan joskus. Mä en saa luvata yhtään mitään. Et kattoo sitten. Ja sit siihen videoihin, että mitä videoita on tulossa, niin varmaan sit kans room touria ja jos jotain kokeisiin lukuvinkkejä ja kaikkea tuollaista. Ja kaikkea. Joo. Siinä me tehdään ainakin se kuukauden suosikit. Me kerrotaan kaikista kosmetiikkatuotteista ja vaatteista ja muista tavaroista, mitä me ollaan käytetty tai tykätty niistä. Joo. Mut hei, ei venytä tätä videoa. Ei. Hei. Hei. Ja muuten mä sanon vielä sen, että meillä meni tämän videon tekemiseen varmaan... kauan meillä meni. Meillä meni varmaan... tunti. Niin, joku sellainen, että me jouduttiin varmaan 10 miljoonaa kertaa aloittaa alusta ja nyt tällä kertaa tää onnistui. Ehkä. Joo. Hei hei! Moi moi!